Kun lähdimme tähän taloprojektiin, niin halusimme rakentaa juuri meille sopivan unelmiemme kodin. Talomme suunniteltiin yhdessä arkkitehti Eero Korhosen kanssa ja olimme tosi tiivisti mukana suunnitteluprojektissa. Valitsimme Honkarakenteen, koska Honkarakenne on varma ja iso toimija, jolla on samanlaiset arvot kuin meillä. Rakennusprojektiin lähtiessä erittäin tärkeää oli sopivan tontin löytäminen, jonka jälkeen pääsimme valitsemaan arkkitehtiä. Lempipaikkani hirsitalossamme on olohuoneen sohva, josta aukeaa maisema ympäröivään luontoon. Olemme erittäin tyytyväisiä lopputulokseen. Hirsitalossa asuminen on vaikuttanut positiivisesti elämismukavuuteemme. Puu on miellyttävä, rauhoittava ja lämmin materiaali.